soitin äsken tuohon Helsingin taksipalveluun ja tulee Aano, niin sieltä se tuleekin. Nyt mä oon Oulussa, jee! Yeah. Sää on varmaan 10 kertaa parempi kuin Helsingissä. Helsingissä onko sataa. Täällä on siis ihan sikalämmintä. Vähän tuulee, mutta ei pahasti. Ootan vaan kyytiini. Päästään jatkaa seuraavaa paikkaa. Terve! Mä oon Tähtisaaren Antero ja toimin Alltime Oy:ssä liiketoimintajohtajana. Mitä töitä teidän työntekijät tekee? Millaisia hommia? Ne tekee siivousta, sitten ne tekee niin kuin sisäalueella, eli ihan näitä rappuja ja toimistotiloja ynnä muita. Ja sitten meillä on ne kiinteistöhuoltomiehet, jotka hoitaa sisäalueiden ja ulkoalueiden ja huollot. Ja ne talvisin ne auraa pihoja ja hiekottaa. Ja kesäisin myös leikkaa nurmikkoa. Meillä on paljon nuoria tekemässä sitä pihaloiden hoitotyötä. Hei, mikä toi taulu on? No, tää on tämmönen taulu, joka on... Itse asiassa teetätin tässä ihan vastikään joka yksikkö. Meillä on tärkeää toki niin strategian mukaisesti niin nämä visiot ja sitten nämä missiokin. Eli me halutaan toimia muutaman vuoden päästä niin ympäri tai Suomessa erittäin monella paikkakunnalla, mutta sille, että me tuotaan parhaita monipuolisimpia kiinteistö- ja infrapalveluita. Aika cool auto. Miten se liittyy nyt tähän yritykseen? No, meillä on cool yritys, niin se liittyy siihen, että pitää olla hienon näköiset kamppekki sitten okay. Ja siinä on neliveot ja sillä on mukava ajaa ja ilmastoinnit ja me tehdään paljon myös reissutyötä, niin silloin se on myös mukava ajaa ja se on turvallinen. Noniin. Tää on meidän kiinteistöhuoltomiesten fidget spinner. Tää on siitä meidän versio. Ah, nyt mä ymmärrän. Joo, joo. Tää on meidän ykköstuote tuohon työkyvyn ylläpitoon. Elikkä tällä voi tehdä kaikenlaisia liikkeitä. Kyljet on kuule kunnossa ja patat on kunnossa ja äijät on niinku rautaa meillä. Joo, työhyvinvoinnin ylläpito. Sinne vaan treenaamaan. Ei suositella kotona tehtävä. Älkää tehkö kotona. Nyt ollaan sitten päästy tekemään kaikkea, juttelemaan uusien tyyppien kanssa ja päivä on jo melkein pulkassa, niin olisiko sulla jotain sanottavaa? Ei mitään, hienoa, mahtavaa, että tulitte ja saadaan myös tätä mäkin hommaa tonne tupeen ja näkyviin. Niin. Noniin, kiitos, moikka! Moi moi!